markkinat ennakoivat ennätysmäistä joulumyyntiä. On vaikka mitä ostamiseen houkuttelevaa. Veronpalautuksetkin monilla. Vielä on epäselvää, kenelle mikin tavara jouluna kuuluu ja paljonko myynti kasvaa. Toi ainakin kuuluu mulle, ajattelen pian valojen häikäisemänä. Mutta sittenpä tulee joku ja kysyy, kuka olet? Kenelle sinä kuulut? No itselleni minä kuulun, saattaa siihen vastata ajatuksessaan. Toisin sanoen, en halua kenenkään kertovan, miten tulisi elää. Miehet toivat Jeesukselle verorahan ja huomaanpa itsekin tuoneeni, kun vilkaisen verolippua. Mutta heidän kysymyksensä tarkoitti oikeastaan, sano Jeesus, kenelle me kuulumme? Heillähän oli vielä toivoa, kun uskalsivat kysellä. Silti vastaus löi ällikällä, Jumalalle, mikä Jumalalle kuuluu. Toimiskos toi nyt, ajattelen nähdessäni pelastusarmeijan padan. Ja heti Herra vastaa. Toivo viriää toivottomassa. Olenkin täällä muita varten. Siksi, että rakkaus ei pysähtyisi, ei kuolisi, ei kuuluisi vain itselleni, kuten en itsekään kuulu. Mulle tuli ihan jotain, joulutti dataa, kun valotti kymmenen, ajatteli pataa. Joka tossa Aleksi laina vaan tuikkiin, sit se sanoi mulle, Eki, älä kaada kuppiin. Kaveri pide paussi, älä toisinnekin saussiin.